Pasi on saanut jonkun näköistä postia. Mitähän täällä on? Täällä on jotain kivaa. Mihin mä tän nyt laittaisin sitten kuvaamaan? Laitetaan se vaikka siihen. Onks tää nyt semmonen? Moikka kaikki asento. Otetaan tänne. Oi oi. Moikka kaikki. Joo, tää on jo oikeesti aika sairasta, mutta vittuuks silloin väliä. Tuli vaan taas tällainen pikkunen tulosvaroitus, että tänään otetaan viinaa, että huomenna voi taas tulla kaiken näköistä videoa ja päivitystä ja tälleen. Elkää ottako ressiä ihmiset. Katsokaa, kun se viina virtaa, niin se sumentaa täysin tuon ajattelukyvyn ja ihmisellä naksahtaa päässä ja sitten se sanotaan ääneen ja näin. Tänne on tullut 4 euroa. 4 euroa on tullut rahaa ja tässä lukee, että tässä 4 euroa, käytä radioon loistavia videoita. Tällainen täällä lukee, näettekö te? Käytetään se radioon. Mä mietin, että miksi tää heiluu tää juttu. Kiitos paljon 4 eurosta. Se on oikeesti, jos jokainen kuuntelija lähtisi esimerkiksi 50 sentin panoksella liikenteeseen. Siis tämähän on vaan tämmönen niin kuin ajatuksellinen ajatus, ei siis missään nimessä vastaa todellisuutta, mutta eikä ollut siis mikään kehotus tietenkään. Voisitko Rontti tulla tuolta takaa? Hyppä täältä. Hyppä sieltä. Käy siihenkään. Nää nyt tuu kameraita. Siihen. Niin. Syötiin Rontin kanssa jänistä tossa. Joku aika sitten. Oli oikein helvetin hyvä. Nyt katsotaan, mitä täältä on. Mitä täältä on tullut? Vittu, kun tää nyt ei. Mä en tiedä, miksi nämä ihmiset pakkaa näin helvetin hyvin. Tää on varmaan tuolta huutonettikamaa. On tietysti. Tässä on joo, Jonna Kantola, Kesä kiinnostaa. CD. Pitäskö vittuille saa tänään soittaa? Täällä on ympäri valtakunnan jotain 30 pakkasta, niin kesä kiinnostaa. Menisiköhän se vittuilun puvalelle? Joo. Mitäs täällä muuten lukee? Tää on vielä sitä aikaa, kun oli MTV-musiikki. Ei jumalauta, mä en näe lukee vittu ihmiset, hei. Pitää mennä kauemmas. Onks tää niinku tulta tuotanto? Mitä tossa lukee? En mä näe. Joku 99 tai jotain tuotanto Oy, MTV musiikki. Kaikki oikeudet pidätetään. Kesä kiinnostaa. Kesä kiinnostaa, hei ihan oikeesti. Tässä on tällainen levy nyt, että tuli single. Kyllä me tänään sitä kuulkaa soitetaan. Tuotakin levyä. Kiitos sille Huutonetin myyjälle, kuka tämän minulle myi. Muistaakseni 2 euroa maksoi tämä levy. Ei ollut mikään hinnan kirous. Suurempi kirous on toi itellä, mikä tässä välissä nyt oli, että se teki vähän tähän lisää hintaa, mutta tollasta levyä. Katsotaan vielä vähän, miltä se näyttää. Se on tällainen levy. Kesä kiinnostaa. Mä en näe lukee, mitä tossa lukee. Katsotaan mennä lähemmäksi. Onko se tulta? Tällä mä näen, kun mä saan sen. Vittu, kun nyt sitten ei taas enää tarkentanutkaan. Tämähän onkin hyvä, mä pystyn tuota lukea tällä. Missä se on muuten se levyn nimi? Jossainhan pitäisi olla se levyn nimi, se virallinen
virallinen nimi, mikä siis normaalisti jonnekin teostoonkin ilmoitetaan. Onko se niinku täällä jossain levyssä? Onko se sitten täällä? Onko tossa nyt sitten joku tyyppi? Tää on kyllä vähän huono juttu, kun se on tuolla. Mä en tiedä, mutta oikeesti kun jos olisi Ula-radio, niin joutuu raportoimaan kappaleen tarkkuudella. Niin pitää kirjoittaa sen CD. Mun mielestä se menee jo, niin mä en tiedä, mulle se ainakin on sellainen homma, että mä en siihen leikkiin lähde sitten, että se tekee ihan liikaa hommaa. Et mä en edes tiedä, miten CD:ltä saa. Vittu, ne on joutunut ison työn tekemään kyllä joskus. Joskus nää, ketkä on pyörittänyt jotain Ula-radiohommeleita, paikallisradioita sun muita, niin nää helvetin teostolaput, niin ne on ollut kyllä oikeasti kyllä niin ison työn takana, että vittu, sit ei oikein Monika taida ymmärtää. Joo, tässä olikin taas tällaista pientä asiaa ja asian vierestä ja tälleen, että ei siinä mitään. Illalla Pasiradioa ja otetaan vähän viinaa, että pärjätään ja tätä rataa. Kiitos teille, hei hei!